Lullu, tule, tule. Tule, tule. Tule, tule. Ehkä pääse. Onko niin pieni, Ookko? Onko niin pieni, onko niin pieni? Ookko jumissa? Tule, tule. No kyllä sä pääset. Tule, tule. Tule, tule. Tule, tule. Nyt. Tule, tule. Tule, tule. Siru, tule. Hyvä Siru. No niin. Tulkaa. No niin. Tule. No. Kato Vili. Lullu. Kato Vili. No niin, tulkaa. Kato Viliä. Sekin on jumissa. Onko sekin Vili jumissa siellä? Niin, missä oot jumissa? No niin. Kato, Siru tulee sieltä. Hyvä Siru. Hyvä Siru. Kato Juli tuli. Läsä pääsi. Hyvä. Niin. Hyvä. No. Kato, no niin ovellinen. Hyvä Vili. Vili tuli ihan omasta reitistä. Hyvä. Nyt ei ole Lullukaan kovin kaukana. Joo, me tästä lähetään ja tehdään noita. Lullu, tule. Lullu. No se sieltä tulee kuule. Mut pääseeköhän Siru? Tule. Missä? Se kiertää tuota metän kautta. Kato. No se tuli sieltä.